Tällä viikolla uutisissa käsitellään käynnissä olevia presidentin vaaleja ja Suomen tällä viikolla seisauttaneita isoja lakkoja. Pääsemme myös opettelemaan ilmajuoksulta näyttävän tanssiliikkeen. Aloitetaan presidentin vaaleilla. Viime sunnuntaina oli ensimmäisen kierroksen vaalipäivä, mutta uusi presidentti ei vielä ole selvillä. Panu kertoo meille, mitä seuraavaksi tapahtuu. Kummasta tulee seuraava presidentti? Aleksanderista vai Pekasta? Molemmilla ehdokkailla oli syytä juhlaan, kun Suomessa käytiin viime sunnuntaina presidentinvaalien ensimmäinen kierros. Eniten ääniä keräsi Alexander Stubb ja toiseksi eniten Pekka Haavisto. He siis etenevät vaalien toiselle kierrokselle, joka käydään sunnuntaina 11. helmikuuta. Toisesta heistä tulee seuraaja Sauli Niinistölle Suomen presidenttinä. Meidän kaikkien suomalaisten pitää olla ylpeitä siitä demokratiasta, joka tällä hetkellä maassa elää. Se on toista kunnioittava, se on sivistynyt, se on rakentava. Meidän kampanjat on ollut kaikkien kanssa hienoja. Ja nyt meidän tehtävä on tavoittaa niitä, joiden ykkösehdokas ei tällä toisella kierroksella ole mukana. Mutta tiedättekö mitä? Se kisa alkaa vasta nyt. Alexander ja Pekka olivat jo ennalta suurimmat ennakkosuosikit vaalien ensimmäisen kierroksen voittajiksi. Alexander keräsi 27,2% äänistä ja Pekka puolestaan 25,8% kaikista annetuista äänistä. Se tarkoittaa, että Alexanderia äänesti noin 882 000 suomalaista. Pekkaa sen sijaan äänesti noin 836 000 äänestäjää. Kolmanneksi sijoittui 19% äänistä, eli noin 600 000 suomalaisen äänet saanut Jussi Halla-aho. Neljänneksi tuli Olli Rehn 15% äänisaalilla. Viidenneksi vaaleissa sijoittui Lee Anderson noin 5% ääniosuudella. Nyt Alexander ja Pekka käyvät siis toisen kierroksen vaalitaistoon. Heillä on vielä vajaa pari viikkoa aikaa vakuuttaa äänestäjät, jotka eivät vielä tiedä toisen kierroksen ehdokastaan. Molemmat heistä tapaavat parin viikon aikana paljon ihmisiä vaalitilaisuuksissa. Eroja ehdokkaiden välille haetaan myös eri medioiden järjestämissä tenteissä, joissa ehdokkaat pääsevät väittelemään toisiaan vastaan. Enää pari viikkoa, niin tiedämme, kuka on Suomen seuraava presidentti. Olette ehkä huomanneet, että päiväkodit, bussit ja ruokakaupat eivät ole toimineet ihan tavalliseen tapaan tällä viikolla. Se johtuu käynnissä olleista poliittisista lakoista. Maija kertoi meille tarkemmin, mistä tässä on kyse. Monet työntekijät osallistuivat lakkoihin tällä viikolla. Lakossa, eli työn seisauksessa, työntekijät lopettavat työt yhdessä sovituksi ajaksi. Yleensä lakon tarkoituksena on vaikuttaa työnantajan päätöksiin, kun neuvotellaan esimerkiksi palkoista tai työsopimuksista. Nyt käynnissä on ollut poliittinen lakko. Silloin tarkoituksena on vastustaa päätöksiä, joita poliitikot tekevät. Nyt lakko sulki esimerkiksi monet kaupat, ravintolat, tehtaat, satamat ja päiväkodit. Osa busseista ja junista sekä lentokoneista eivät liikkuneet lakon aikana. Hallitus on suunnitellut monia uudistuksia, jotka vaikuttavat työntekijöihin. Työnantajat ovat jo pitkään toivoneet näitä uudistuksia, mutta työntekijöiden mukaan ne heikentävät heidän oikeuksiaan. Suunnitelmat on kirjattu hallitusohjelmaan, joka ohjaa hallituksen päätöksiä. Lakoilla vastustetaan esimerkiksi sitä, että hallitus haluaa rajoittaa työntekijöiden oikeutta lakkoihin. Hallitus haluaa myös, että työntekijän ensimmäisestä sairaslomapäivästä ei maksettaisi palkkaa. Hallituksen suunnitelmiin kuuluu myös se, että tulevaisuudessa työntekijän irtisanominen olisi helpompaa. Lisäksi hallitus suunnittelee, että työttömille maksettavia tukia pienennettäisiin. Mennään lopuksi opettelemaan jubislaidaamista, eli ilmassa tanssimista kukan kanssa. Somessa trendaa tällä hetkellä tanssi nimeltä jubislide. Nyt mä oon tullut ottaa selvää, mistä tässä tanssissa on kyse. Lähdetään treenaamaan.
Jubislide, mistä lähdetään liikkeelle? No, tässä on monta eri versioa. Me tehdään eka semmonen vähän hyppelehtivämpi versio. Niin siinä sun pitää ajatella, että sä eka ponnistat molemmilla jaloilla, laskeudut yhdelle jalalle ja painat sen toisen jalan johonkin tason päälle. Sitten sä vaihdat toistepäin. Hyppy ja lasket jalka alas. Voidaan kokeilla vähän nopeammin. Eli sä hyppäät, lasket jalan, hyppää, laske jalka, hyppää, laske, hyppää, laske. Ja sit kun siitä saa semmosen automaation, niin sitten voidaan alkaa niinku liikkua sivuttain tai eteen tai mihin suuntaan haluaa kokeilla. No niin, käydään seuraavaksi läpi sitten se toinen versio, miten tämän jubislaidin voi tehdä. Tässä toisessa versiossa ajatus on enemmän vähän niin kuin liukua semmoisen hypähdyksen sijaan. Eli me ajatellaan nyt täältä niin, että me viedään ensin jalkaa vähän niin kuin varpaita lattiaa pitkin sivulle. Ja sitten me laitetaan paino sille toiselle jalalle, jotain se toinen jalka sieltä. Ja sitten taas liukuu lattiaa pitkin tonne sivulle. Mutta sitten me halutaan sieltä tavallaan tehdä se vaihto niin, että kun me liuutaan täältä, niin me hypähdytään sille toiselle jalalle, että me saadaan siihen se liuku eteenpäin ja sitten taas sieltä eteenpäin. Ja muistaa, että ajattelee, että ne varpaat tulee just sieltä lattiaa pitkin nyt tässä kohtaa vielä. Mutta se, mihin me oikeasti sitten halutaan, on se, että me ei oikeastaan mennäkään sitä lattiaa pitkin, vaan että se jalka tapahtuu, sen ikään kuin illuusio tulee siitä, että se jalka pysyy ilmassa. Ja sitten vasta kun me hypähdetään, niin laitetaan se paino sinne jalalle. Ja liikuu teka ja ykkä. Kertaa matkaamme Yhdysvaltojen Kaliforniaan, jossa koululaiset opettelevat kaunokirjoitusta. Kaunokirjoitus tunnetaan myös nimellä käsialakirjoitus. Se on suunniteltu käsin kirjoitettavaksi. Kirjaimet sidotaan yhteen, jotta kynää ei tarvitse nostaa paperista. Yhdysvalloissa kaunokirjoitus lopetettiin kouluissa vuonna 2010, kun kirjoittaminen alkoi siirtyä yhä enemmän tietokoneille, mutta nyt se on tekemässä paluun. Syy tähän on se, että joidenkin asiantuntijoiden mukaan kaunokirjoitus tekee lapset älykkäämmiksi. Se kehittää muun muassa luetun ymmärtämistä sekä hienomotoriikkaa. Yes, I love it. Why? Because I just feel like it's this fancier how to write and it's just like fun to learn like new letters. Suomen kouluissa kaunokirjoituksen opettelu lopetettiin vuonna 2016. Ja tässä oli kaikki uutiset tällä kertaa. Lasten uutiset palkittiin viime viikolla Kultainen Venla-gaalassa vuoden parhaana lasten ja nuorten ohjelmana. Saimme siitä hyvästä tämän palkinnon ja haluamme kiittää siitä myös kaikkia teitä katsojia. Ensi viikkoon! Moi moi!